Moro kaikki naiset. On ollut yhtä hurumheitä nää messut kierretty. On etänä näitä mestoja. Me ollaan täällä menossa täällä suunnilleen tossa kohdassa ja suuntimme tästä näin lounaaseen, vai oliko se nyt luonteeseen, mut ei se nyt oo ihan niin justiinsa. Naisia on messuilla ollut niin paljon satoittas seikkonvedelijän systeemin takia, mut silti on vielä se oikee ainoa rakas etsinnässä. Kaiken maailman roinaa, hei naiset hiljempaa sieltä taustalle kun puhun. Kaiken maailman roinaa on tullut haavittua messuilta. On raketteja ja on panelisäädintä ja näille kuulemma saat siikattua parhaat kimulit kun ne rangalla siellä ui ja sit kun haluan näyttää niille että täällä ollaan niinku niin ei muuta kuin vilkku päälle. No, mut rankkaa hommaa tää kuitenkin on kun oon yrittänyt kiertää täällä näin kaikki osastot läpi niin pakko ottaa vähän pehmennystä välillä.